Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Olette sydämellisesti tervetulleita tähän Israel kautta lähetystilaisuus. Ja tervetuloa Hannu Lahtinen sieltä Marttyyrien äänestä ja Hannu Grönroos, joka tulee laulamaan täällä, ja Saara Mörsky, joka säistää, ja sitten myöskin Reino Komonen, joka siinä säistelee sitten. Lauletaan aluksi 2 laulua tähän, niin päästään kaikki mukaan. Laulu 204 ja 212. 204 ja 212. Ja 212 oli tämä toinen laulu. Thank
Täällä on ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 12 luku ja siitä muutama jae alusta. Ja Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat ja sinussa tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä. Niin Abram lähti, niin kuin Herra oli hänelle puhunut, ja Loot meni hänen kanssaan. Abram oli Harranista lähtiessään 75 vuoden vanha. Tässä Jumala kutsuu Abramin lähtemään sieltä ja sanoi, että lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista, siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Jumalalla oli suunnitelma Abrahamia varten ja oli sitten tulevaa kansaa, Israelin kansaa kohtaan. Jumalan piti irroittaa Abram sieltä epäjumalan palveluksesta, palveluksen keskuksesta. Hänhän lähti ensin sieltä Uurin kaupungista ja sitten he tulivat sinne Harraniin. Ja sitten kun Abramin isä kuoli, niin sitten hän sai tämmöisen uuden kutsun ja lähti sitten lähteä sieltä maasta, suvusta ja isäsi kodista. Monet lähetyssaarnaajat ja monet evankeliumin työntekijät ovat saaneet samalla tavalla kutsun, että lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista. Olen monta kertaa miettinyt, kun on tuttuja lähetyssaarnaajia ja ovat olleet pitkän päivätyön tehneet tuolla vaikeissa olosuhteissa, Afrikan kuumuudessa ja mikä on missäkin palvelut Herraa. Niin olen ajatellut sitä, että voimakas se täytyy olla se kutsu, minkä Jumala antaa, että ihminen kykenee irroittautumaan. Saattaa olla niin kuin yksikin tuttu niin hyvästäkin ammatista, että ei ollut niin kuin rahasta kiinni siinä ammatissa. Ja sitten lähteä sinne Afrikan savanneille viemään evankeliumia. Se kutsu, mikä on sydämessä, se on niin voimakas, että sitä ei voi olla tottelematta, niin kuin Paavalikin sanoi, että minä en voinut olla tottelematta sitä näkyä. Ja sitten sanotaan tällä tavalla, että minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi, ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Inhimillisesti aika kului sitten vielä tästä noin 25 vuotta ennen kuin hän sai sitten lupauksen perillisen Abraham ja Saara vanhoilla päivillään. Abraham ei voi sanoa, että hän on siis hän on kanta-isä, on juutalaisten kansa-isä ja on sitten israelilaisten, juutalaisten ja arabien ja sitten on myöskin kristittyjen. Mutta Jumalan täytyy yliluonnollisesti puuttua asioihin ja niin kuin sanotaan hebrealaiskirjeistä, että kuolettuneesta syntyy niin suuri kansan paljous. Jumala teki ihmeen hänen kohdallaan ja jos sinä olet ajatellut evankeliumin työssä, olet ollut evankeliumin työtä tehnyt, pitkän päivätyön saattanut tehdä, ja olet ajatellut, että onko tämä mitään hyödyttänyt tämä työnteko, niin kuin joskus tulee mieleen, että mitä tästä on ollut hyötyä. Niin Jumala voi siitä pienestä siemenestä, minkä sinä olet kylvänyt jonnekin tuolle, missä olet liikkunut, evankeliumin työtä tehnyt, Jumala voi sen enentää ja runsastua huomattavasti. Meidän tehtävämme on kylvää ja viedä tätä sanomaa eteenpäin, eikä jäädä niin kuin paikoilleen, vaan viedä sitä kaikkialle. Jumalahan muutti sitten tämän Abrahamin nimen Abrahamiksi. Piti niin kuin kaikki häivyttää, ettei häntä enää tunnettaisi babylonialaiseksi. Abraham tarkoittaa korkea isä ja Abraham sitten runsauden isä. Vanhalle miehelle annettiin tällainen nimi sitten, että sinun nimesi on ollut Abraham, paljouden isä. Jos ajatellaan inhimillisesti Saaraa ja inhimillisesti ajatellaan sitten Abrahamia, vanhoja ihmisiä, ja sitten tapahtuu se ihme.
alkavat odottamaan sitten lupauksen lasta saada. Ja sitten jos ajatellaan sitä nyt nykyaikaan, tähän aikaan, ja sitten he lähtevät neuvolata etsimään sieltä, että mistähän sitä neuvola löytyisi. Ja ainakin minä, jos olisin terveydenhoitajana siellä tai lastenhoitaja, niin minä sanoisin, että kun se vanhain koti on tuossa parin korttelin päässä, että menkääpä sinne. Mutta se, mitä Jumala tekee, niin se aina on sellaista, että se kestää ja se sitten toimii myöskin. Kiitos Jumalalle siitä. Mutta kyllä siellä Abrahamillakin epäusko tuli. Täällähän sanotaan täällä 1. Mooseksen kirja 15. luku tällä tavalla, että alusta. Niiden tapausten jälkeen tuli Abrahamille näyssä tämä Herran sana. Älä pelkää, Abraham, minä olen sinun kilpesi, sinun palkkasi on oleva sangen suuri. Mutta Abraham sanoi, oi Herra, Herra, mitä sinä minulle annat? Minä lähden täältä lapsetonna ja omaisuuteni haltijaksi tulee damaskolainen mies Eliezer. Tässä Abraham sitten sanoo ne sydämen tuntonsa, että oi Herra, mitä sinä minulle annat? Kyllä se varmaan monta kertaa on evankeliumin työssä, joka on lähtemässä evankeliumin työhön, niin tulee monta kertaa mieleen, että mitä hän tästä saa? Mitä se hyödyttää? Mitä hyödytti tehdä tämmöinen halli tänne? Reino Komonen tätä johti tässä Matias Vienriksin kanssa, joka on suunnitellut tämän insinöörisiltä Heinolasta. Niin varmaan siinä monta kertaa ajatellut veljetti. En tiedä, Reino on kyllä niin pyhä veli, että ei se niin ole ajatellut. Minä ajattelisin, että mitähän tämä hyödyttää tämä. Sateella ja helteellä painaa täällä töitä ja vähän on talakoolaisia ja niin edespäin. Mutta tässä tämä on pystyssä ja Reinokin on pystyssä. Kerran oli yhdessä kokouksessa ja sitten siinä tämä saarnaaja sanoi, että sanoitte, kun joskus on, että mitataan sitä, että jos kaatuu, niin joskus voi, kun Herran henki koskettaa, mä ollenkaan halveksi, enkä sillä tavalla, kun Herran henki koskettaa, niin sitä ihminen kaatuu. Minäkin olen kaatunut. Mutta hän sanoi tällä tavalla, että hän on ollut iloinen siitä, että Herra on ollut voimallinen nämä vuosikymmenet pitämään pystyssä. Uskon elämässä, että olen saanut pysyä pystyssä hengellisesti ja että Herra on ollut voimallinen auttamaan. Niin varmaan meillekin monta kertaa voi tulla mieleen, että oi Herra, mitä sinä minulle annat? Mitä sitä saa? Ja saako sitä mitään? Minä sanon sen näin omalta kohdaltani, että kiitos Jumalalle, että hän ei antanut kuolla jumalattoman kuolemaan. Se on niin suuri kiitoksen aihe, että minä muistan aina silloin tällöin Jumalaa kiittää, että sinä et antanut kuolla jumalattoman kuolemaa, että sinä varjelit monelta vaaroilta. Ja tänäkin päivänä haluan tässä oikein sanoa Jumalalle kiitos siitä, että hän varjeli ja varjelee loppuun asti. Sitten minä haluan kertoa erään henkilökohtaisen kokemuksen, kun Israelissa olin töissä siellä Kibutsilla aikanaan vuonna 1978. Ja sieltä on moniakin muistoja, mutta eräs muisto on sellainen. Maaliskuun 11. päivä 1978 sieltä Välimeren rannalta, sieltä tuli terroristeja siellä lähellä Haifaa. Ja he surmasivat sitten amerikkalaisen pariskunnan siinä rannassa. Ja sitten he kaappasivat linja-auton ja lähtivät matkaa tekemään kohti Tel Avivia. Ja lähellä Tel Avivia sitten he räjäyttivät tämän pussin. Siellä tuli nämä turvallisuusmiehet ja siinä kuoli israelilaisia siinä pussissa 38. 13 oli lasta. Ja 9 näistä terroristista kuoli ja 2 sitten pidätettiin. Ja tietysti me ymmärsimme heti, että
nyt Israeli kostaa niin kuin sittenkin kosti. Ja sitten oltiin siinä Tapsan kanssa kämppäkaveria, oltiin siellä Israelissa ja herättiin sitten muutama päivä meni siitä tapahtumasta, olisiko meni joku 3-4 päivää. Herättiin yöllä tasan kello 12, kun lähti sotilaslentokoneet sieltä sotilaslentokentältä, jotka on siellä tuon Jerusalemin ja tuon Eilatin välimaastossa, siellä se jossain olen minä kerran sinne lentänyt sinne kentälle. Niin sieltä sitten lähtivät tietysti nämä sotakoneet ja hirvittävä jytinä oli, että 12 aikaan sitten herättiin yöllä. Ja ymmärrettiin, että nyt Israel lähtee kostamaan. Ja samalla tietysti maajoukot lähtivät sinne ja kun seuraava aamu koitti ja lähdin sitten menemään ruokalaan, niin taivas oli mennyt sellaiseen, se oli niin kuin semmoinen tumma verho, ei aurinkopaisto, normaalisti sillä aurinkopaisto. Se oli jotakin, se oli maaliskuuta silloin. Niin jos joskus olen kokenut oikein Jumalan todellisen läsnäolon, että Jumala on olemassa, niin kuin täällä joku sanoi, Markku Kossa sanoi tuolla aamu Raamattutunnilla, että ensimmäinen rukous oli hänelle, että jos sinä Jumala olet olemassa. Minullakin ensimmäinen rukous oli silloin aikanaan, että jos sinä Jumala olet olemassa, niin auta minua. Ja minä koin, että nyt tuli apua kerta kaikkiaan ja minä säikähin oikein, että kuka tänne huoneeseen tuli. No, mutta silloin kun täällä sanotaan tällä tavalla Jesajan kirjassa 50. luku, jäi 3. Minä puetan taivaat mustiin ja panen murhepuvun niiden verhoksi. Tämä Raamatun kohta on oikein niin kuin todella elänyt, että kuinka Jumala puki siellä sen Jerusalemin yllä. Me oltiin siinä lähellä Jerusalemia siinä kibutsilla, kirjat Anavimissa töissä. Miten Jumala puki, se oli niin kuin Jerusalemhan sillä korkealla vuorella on, niin se oli ne pilvetkin oli niin, että sitä melkein saanut koskettaa. Ja silloin minä koen, että miten Jumala on todellinen, että ei hän ole jotakin vaan semmoista niin kuin teoriassa, että hän on todella olemassa ja hän välittää meistä pienistä ihmisistä sitten. Ja minä puetan taivaat mustiin ja panen murhepuvun niiden verhoksi. Kiitos Jumalalle siitä. Jos sinäkin olet joskus kokenut, että sinun kohdallasi on niin kuin taivas puettu mustiin ja pantu oikein murhepuvu niiden verhoksi, sinun elämän tilanteen takiasi, mikä sinulla on. Sinulla saattaa olla ahdistusta jostakin asiasta. Saatat kokea sydämessäsi sitä, että onko Jumalakin minut hyljännyt ja jättänyt. Onko taivaskin niin kuin puettu mustiin ja onko minun sydämeni puettu niin mustiin. Ja on niin kuin murhepuku olisi päällä. Kuule, Jumala kun ilmestyy, niin hän on vielä tänä päivänä kirkkauden Jumala ja hän kirkastaa sinulle itsensä. Vaikka sinä olisit vajonnut kuinka epätoivoon, vaikka kokisit sen, että sinä olet niin kuin ahdistettu nurkkaan, niin kiitos Jumalalle, että ei ole sellaista voimaa eikä valtaa tässä maan päällä, eikä taivaissa eikä missään, joka voisi estää Jumalan vapauttamasta sinua sieltä ahdistuksesta. Se voi olla sairaus tai taloudellinen ahdinko, mitä hyvänsä, niin kuin me tiedämme, mitä meitä ihmisiä kohtaa. Se voi tulla surun kautta ja suvun kautta ja niin kuin täälläkin sanottiin tosiaan Abrahamilta, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista. Joskus voi olla, kun ihminen tulee uskoon Herraan Jeesukseen, Kristukseen, niin saattaa olla, että vanhemmat sanovat, isä tai äiti tai molemmat, että tuossa on ovi, saat lähteä. Monet maksavat Suomen maassakin kallista hintaa siitä, että ovat uskoon tulleet ja haluavat seurata Jeesusta Kristusta, mutta ei kannata antaa periksi. Eräs veli kertoi sillä tavalla, kun hän tuli uskoon Herraan Jeesukseen Kristukseen ja meni kertomaan sitten vaimollensa, että mä olin tullut uskoon Herraan Jeesukseen ja oli iloa täynnä sitten. Niin vaimo sanoi, että miksi et minulta kysynyt lupaa. Että jos et
tätä jätä, niin minä jätän sinut. Veli sanoi, sinä saat lähteä, mutta Jeesusta minä en jätä. Minä olen löytänyt sen kalleimman aarteen. No minä tunnen tämän veljen ja tunnen hyvin hänen perheensä. Minä ajattelen, että tyhmä pitää olla, jos tuon veljen matkasta lähtee. Ei ole kuule rahasta huolta eikä mistään muustakaan. Mä että eihän niin tyhmää ole, että lähtee. Jonnekin nälkäloukkuun kuule. Ja niin he ovat olleet yhdessä vuosikymmenet ja veli on kilvoitellut, mutta vaimo ei ole tullut uskoon. Jotkut maksavat kallista hintaa siitä, mutta lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Kiitos Jumalalle, että hän eräänä päivänä sinulle ja minulle osoitti sen taivaan maan. Sinne olemme matkalla. Ja Herra, me saamme oikein kiittää siitä, että sinä olet meidän kanssamme. Herra Jeesus, me siunaamme tämän tilaisuuden ja siunaamme Herra Hannu Lahtisen Marttyyrien äänin toiminnanjohtajan. Ja Herra, kiitos, että sinä olet vienyt häntä ympäri maailmaa ja olet varjellut hänet. Herra, sinä olet auttanut Hannu Grönruusia tähän päivään asti ja olet Reinoa ja Saaraa ja minuakin auttanut. Täällä monia olet auttanut, Herra. Kiitos Jumalalle siitä, että sinä olet voimallinen auttamaan eteenpäin, Herra. Herra, jää meitä siunaamaan. Herra, anna oikein väkevä pyhän henkesi läsnäolo tähän tilaisuuteen. Herra, ilman sinun pyhän henkesi läsnäoloa, Herra, meidän yrityksemme on kuiviin se kyllä kasaan menne. Isä Jeesuksen nimessä, ole ylistetty ja kiitetty. Ja nyt saamme kuulla sitten Hannu Grönruusin laulavan pari laulua. Ja meilläkin on Hannun kanssa jo tuttavuutta sieltä. Voidaan alkaa puhua jo puolesta vuosisadasta. 78. Niin. Joo. Shalom, sisaret ja veljet. On ihmeellistä olla tällaisessa ihanassa hallissa nyt ensimmäistä kertaa. Kuinka monta kertaa on tullut tulla teltassa oltua ja väisteltyä niitä vesivirtoja, mitä telttakakaan lävitse on tullut, mutta nyt täytyy sanoa niin kuin aikanaan sanoi Saaban kuningatar, kun hän tuli Jerusalemiin ja näki Saalemin loiston, että paljon olen kuullut sinusta, mutta nyt omat silmäni ovat saaneet nähdä tämän kaiken. Ja mä luulen, että teillä kaikilla on samanlaista tunnetta rinnassa kuin minulla, että kiitos Jumalalle, vai onko? Herra on ollut uskollinen ja hyvä. Laulamme yhdessä. Te saatte tulla mukaan sellaisiin lauluihin tuon kuoro-osuuteen, kun ensimmäinen laulu on, joka nimenomaan julistaa tätä Jeesuksen Kristuksen uskollisuutta meitä kohtaan, ja se löytyy numerosta 25. Eli juuri tästä laulusta niin tuo kertosäkeistö, tulkaa siihen mukaan. Sitten vielä tässä yhteydessä mainitsen, että meillähän kello 19.30 laulaa täällä se perinteinen kuoro, joka kootaan aina teistä, jotka olette tänne tulleet. Ja meillä on harjoitukset kello 18.30. Kuinka monet olette aikaisemmin laulaneet siinä kuorossa? Saanko nähdä kätenne? No niin, tästä jo koostuu pitkälti tämä joukko, ainakin osa. Mutta sinä, joka haluat tulla laulamaan, niin tule. Meillä on tuon Saaran tekemä lauluvihko, jossa on noin 25 laulua, ja ne ovat melkeinpä kaikki yhtä lukuun ottamatta siitä kitarakuorokirjasta, eli pitkästä kirjasta. Niin pääsette nyt oikein sydämen riemusta laulamaan näitä ihania lauluja. Siis 18.30 on tämä harjoitus. Rohkaisen sinua tulemaan, ja me ei lauleta äänissä, vaan me laulamme omalla äänellämme itse kukin melodiaa. Nyt mennään tuohon laulun 25. Uskollisuus
Kirkkaudessuutesi suurjan Herra, ei vaihteen varjoa luonasi on. Iäti kestävä perustus varmaa on sinun armosi, Herrani mun. Suuri on Herrani uskollisuutesi, aamuisin uusi sun armosi on. Mitä mä tarvitsen, sulta aina saan sen. Uskollisuutesi on loputon. Yhtyvät kiitokseen kesä ja talvi, kevät ja syksy myös sua ylistää. Kuu sekä aurinko tähtien parvi, Herralle virtensä ne virittää. Suuri on Herrani uskollisuutesi, aamuisin uusi sun armosi on. Mitä mä tarvitsen, sulta aina saan sen. Uskollisuutesi on rajaton. Anteeksi synnit suot, rauhan sä annat ja näytät missä on oikea tie. Voimasta voimahan päivittäin kannat, tielläni valkenee taivaaseen vie. Suuri on Herrani uskollisuutesi, aamuisin uusi sun armosi on. Mitä mä tarvitsen, sulta aina saan sen. Uskollisuutesi on rajaton. Ja sitten tuohon toiseen lauluun, joka on myöskin, voisiko sanoa, että ainakin yhtä tuttu kuin tämä laulamamme laulu, löytyy numerosta 397, Oi Golgatan ihana risti. Ja tässä ennen kuin laulamme, niin mainitsen vielä pari asiaa. Eli nämä kaikki tilaisuudethan tulevat tuonne YouTubeen, ja ne ovat ymmärtääkseni periaatteessa heti katsottavissa sieltä. Että voitte sanoa ystävillekin, että sieltä voi tulla mukaan näille juhlille. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa, kun nämä tilaisuudet myöskin imuroidaan, niin kuin käytän tällaista sanaa tuonne Radio Patmokseen, niin ne tulevat sitäkin kautta sitten esille jonain päivänä, kun se siellä päässä hyväksi nähdään. Mutta nyt tähän lauluun 397. Ja jälleen tuohon kuoroon pyydän teitä mukaan. Golgatan ihana risti, sinä rauhan mun sieluuni toit. Olet valoni maailman yössä, minut synnistä pelastaa voit. Oi risti, oot rakkain sä mulle, kotiin käydä mä kauttasi saan. Sen valossa tällä kun kuljen, en eksy mä milloinkaan. Kun turhuuden teitä mä kuulin, eksyn maailman nautintoihin. Mutta sinne, oi sinnekin loisti, valon ristiltä ihmeellisiin. Oi risti,
oot rakkain sä mulle, kotiin käydä mä kauttasi saan. Kun valossa täällä vain kuljen, en eksy mä milloinkaan. Vain ristiltä rauhan mä löydän, siellä yhtyvät taivas ja maa. Siellä hiljentyy rauhaton sydän, jon väsynyt harhaillessaan. Oi risti, oot rakkain sä mulle, kotiin käydä mä kauttasi saan. Kun valossa jännä kun kuljen, en eksy mä milloinkaan. Kiitos Jumala. Etsimme nyt laulun numero 201. Ja tämän laulun aikana kannetaan sitten uhrilahja Jumalan valtakunnan työhön. Puolet tästä menee marttyyrien äänijärjestölle ja puolet sitten jää näiden kulujen kattamiseksi. Eli laulu numero 201. Ja sen jälkeen sitten Hannu Lahtinen tulee tänne puhumaan. Sitten kello 15 on virvoitetauko ja kello 17 on Sanoin ja sävelin. Kyösti ja Ritva Nikkinen on siinä ja Leif Iisberg. Ja jos nämä uhrin kantajat tulette vielä tänne eteen ja siunataan teidät sitten täällä. Joo, kiitos Jeesus. Tulkee tänne eteen tähän, niin tämmöiset miehet sitten hoitaa tätä virkaa täällä. Joo, kiitos Jeesus. Herra Jeesus, kiitos, että saamme siunata uhrin kantajat ja kaikki uhraajat ja nekin, jotka eivät voi uhrata tänä päivänä, Herra. Me kiitämme ennen kaikkea siitä, että sinä olet antanut kalleimman uhrin, Jeesuksen Kristuksen meille. Ole ylistetty ja kiitetty, herrojen Herra ja kuninkaiden kuningas. Olkaa kaikki siunatut. Eli kello 17 on Sanoin ja sävelin, Kyösti ja Ritva Nikkinen, Leif Iisberg ja johtaa Reino Komonen sitä tilaisuutta. Ja nyt laulu 201 ja uhrilahja sitten.
Rauhan tervehdys kaikille ja kiitos niiden veljeä ja sisarten puolesta, jolla ei ole tuolla mahdollisuutta kokoontua tällaiseen upeeseen. Miskä mä sanoisin tätä, Hannu, tätä paikkaa? Tämä on ihan sellainen kuninkaallinen sali. Kuninkaalliseen saliin. Teillä on upea sali täällä, jolla ei mahdollisuutta tällaiseen. Kiitos heidän puolestaan tuolta maailmalta ja kaikenlaisia muistoja tulee mieleen, kun tämmöisessä tilanteessa on. Ensinnäkin Kaima tässä, joka lauloi, niin muistan, olin pikkupoika koulussa ja koko jumppasali, kaikki luokat tuli sinne katsomaan semmoista ihmeellistä elokuvaa kuin Tuhlaaja-poika. Tuhlaaja-poika lähti, se oli Suomen tilanteessa, lähti maalta kaupunki ja Hannu oli siinä näyttelemässä ja täytyy sanoa, että se on ollut yksi siemen siihen, että olen täällä tänään. Kannattaa sitä siementä kylvää ja jotenkin ihanaa, kun Heikki on tässä vuodesta toiseen. Tiedän, kun tuolla maailmalla kulkee, niin Heikki ja varmaan sun vaimo kanssa olette muistanut rukouksia. Tässä kun tulin tänne teidän upeeseen paikkaan, niin monet kertoivat, että on ollut mukana matkassa ja on todella rohkaisevaa. Kun mä tulin aikanaan yläasteella sitten uskoon, niin sitä ennen taisi olla jossain 4. tai 5. luokalla, muistan, kun 2 arvokasta pukuihin pukeutunutta solmio tuossa arvokasta harmaa hapsista herraa tuli meidän koululuokkaan ja heillä oli sellainen pieni kirja, pieni punainen kirja, Uusi testamentti ja psalmit. Gideonit tuli vierailemaan ja antoi sellaisen pienen kirjaksen ja se oli jotenkin minulle todella koskettava juttu. Ja sitten kun en itse tule tällaisista uskovista ympyröistä ja aina ei ollut niin lupaa tulla tilaisuuksiin, monesti salaa lähdin ja salaa kävin kasteella ja kaikkea tämmöistä. Vanhemmat vei joskus ihan sitten tämmöisen terapeutin luokse ja sanoi, että se poika on seonnut, että äiti tuli kotiin. Mä luulen, että ei siellä ketään ole kotona. Mä ihan posottelin täysillä kielillä siellä ja sanoin, että tämä on ihan selvä juttu, mitä tässä on tapahtunut. Ja mua vietiin sitten yhden talven aikana tämmöisen tai mikä se nyt on tämmöinen, ja hän kysyi multa sitten, että puhutteko te kielillä siellä teidän tilauksessa? Mä sanoin, että joo, puhutaan tosi paljon. Ja ei ainoastaan puhuta kieleä, vaan sitten tulee niinku profeetioita, eli selitetään näitä asioita ja kaikkea tällaista. Ja hän kirjoittaa ylös. Ja niiden kertojen jälkeen niin se psykiatri sanoi sitten mun vanhemmille, että tuossa teidän pojan uskossa on jotain kadehdittavaa. Sitä voi suositella kaikille muille. Ja minusta on sitten tullut tällainen suosittelija. Suosittelen lämpimästi, hallelujaa. Jeesus Kristus elää. Hän on todellinen Jumala, amen. Hän on elävä Jumala, todellinen Jumala ja on suuri etuoikeus saada kulkea Golgatan sankarin jalanjäljissä. Eikö? Ja se pieni punainen
Uusi testamentti oli sitten monesti koulussa välitunneillakin mukana, kun ei ne koulutunnit oli vähän tylsän olosia, mutta välitunnit ei ollut. Niissä kerkesi hyvin lukasta tuommoisen, noin niin kuin sanotaan, niin kuin näitä Paavalin kirjeitä läpi, että ne on tällaisia lyhkäisiä hyviä välipaloja, eikö niin? Siellä on Efesolaiskirje 6 lukua ja Kolossalaiskirje 4 lukua, Filippiläiskirje 4 lukua, Filemonin kirje 1 luku, ja nehän menee hyvin siinä, eikö? Mä luin niitä niin usein, että ne alkoi niin kuin melkein vielä tänä päivänäkin, en nyt ihan ulkoa muista, mutta kyllä ne aika lailla muistissa on. Ja tänä päivänä mulle on selvinnyt, että ei niitä ole kirjoitettu tämmöisestä upeasta paikasta. Ei ole vapaalla jalalla ollut tämä kaveri, joka ne on kirjoittanut, vaan jossain pimeässä vankityrmässä. Ja en tiedä, miten se homma on hoitunut, kun ei minkäänlaista sähkölampua ollut eikä muuta, mutta jotenkin ne kirjeet vaan on tullut ja tuntuu, että siellä kiteytyy tämän koko evankeliumin sanoman ydin. Se on jotain sellaista voimallista nämä vankilasta tulleet kirjeet. Ja mä aloin ajattelemaan semmoista henkilöä, joka siellä mainitaan eräässä kohdassa, ja kysyn ihan teiltä, kuinka moni muistaa sellaisen henkilön kuin Tyykikus? Kyllä siellä joitakin käsiä nousee. Tämä on hyvä merkki. Mä olisin aika pettynyt, jos ei käsiä nousisi ylös, että se on hyvä asia. Mutta yleensä niin Tyykikus ja tämmöiset, niin ne vähän vilahtelee siellä Raamatun lehdillä, eikä niitä niin hyvin jää mieleen, että vaan nyt Pietari ja Paavali jää mieleen ja koulu uskonnon tunneilla, mitä tahansa opettaja kysyi, kun vastasi Jeesus, niin se oli täydet pisteet. Mutta Tyykikus on siellä mainittu, ja monesti tällaiset henkilöt, joista vähemmän on puhetta ja on vähän näkymättömämpiä, niin ne on sitäkin arvokkaampia. Eikö? Älä koskaan halveksu sitä tehtävää, missä sinä olet. Älä koskaan halveksu, vaikka olisi kuinka pieni ja näkymätön juttu. On yksi, joka näkee, eikö niin? Me saamme tehdä hänelle ja häntä palvella, eikö? Ja Tyykikus oli tällainen, ja täällä Efesolaiskirjeen 6. luku muun muassa kerrotaan hänestä jakeessa 21 ja 22 tämmöisiä jakeita. Kaikista minun oloistani antaa teille tiedon Tyykikus. Paavali kertoo näin: rakas veli ja uskollinen palvelija, minun kanssa palveleni Herrassa, hänet minä lähetän teidän tykönne juuri sitä varten, että saisitte tietää tilamme ja että hän lohduttaisi teidän sydämiänne, ja myös Onesimuksen uskollisen ja rakkaan veljen, joka on teikäläisiä. He ilmoittaa teille, kuinka täällä kaikki on. Mä ihan katsoin Raamatusta, että mitä tästä Tyykikuksesta sanotaan. Hänet mainitaan siellä 5 kertaa, ja ihan tuolla apostolien tekojen 20. luku ja 4, siellä Paavali kertoo niistä työtovereista, niin kanssa hän teki matkaa ja julisti evankeliumia, ja siellä mainitaan Tyykikos oli mukana, hän oli Aasiasta tullut, ja tuossakin luvussa kun lukee, niin siellä oltiin vähän semmoisessa, niin kuin ei vankilassa vielä, mutta sanotaanko silmukka oli kiristymässä, koska siellä oli jälleen tehty salahankkeita näitä veljiä kohtaan ja muuta, ja näyttää siltä, kun tästä Tyykikuksesta lukee, niin esimerkiksi 2. Timoteuskirje 4. luku ja 12. jae, niin
Paavali mainitsee, että hän on lähettänyt Tyykikuksen Efesokseen ja Tiituskirjeen 3. luku 12 jae. Hän ajatteli lähettää joko Tiituksen tai Artemakseen Kreetalle tiettyjä tehtäviä varten. Ja kaikesta heijastuu näistä Raamatun kohdista, että tämä Tyykikus oli todella läheinen ystävä Paavalille. Hän sanoi, että, mitä hän sanoi tässä, että Tyykikus, rakas veli. Hän oli sellainen veli Paavalille. He olivat yhdessä vapaalla jalalla, mutta ei ollut sellainen kaveri, että sitten lähti Käpälämäkeen, kun Paavali oli pois näkyvistä ja vankilan sellit kutsuivat hänet. Hän pysyi siinä. Rakas veljeni, uskollinen palvelija, kanssapalvelijani. Jotain tällaisia varmasti Jumala etsii ja toivoo, että me voisimme kaikki olla tällaisia Tyykikuksia, rakkaita veljiä, uskollisia palvelijoita. Ja Paavali antaa hänestä tosi hienot arvosanat kaikesta. Ja tämä Tyykikus meni sinne, kun Paavali oli jälleen kerran vankilassa tässä Efesolaiskirjeessä, niin hän meni sinne Paavalin luokse ja en tiedä miten siellä tapaamiset siihen aikaan järjestyi ja muuta, mutta uskon käsittääkseni nämä kirjeet, mitä sieltä vankilasta tai vankiloista tuli, joita me saamme lukea tänä päivänä Raamatussa, niin ne on Tyykikukselle paljon uskottu, että niitä luettiin sitten seurakunnissa ja näin, että ei tämmöistä tehtävää voinut kenelle tahansa uskoa. Hän oli sellainen, voisiko sanoa, niin kuin jääkiekkotermeillä sanotaan, luottopakki. Hän oli todella, että Paavali pystyi luottaa häneen. Uskon varmaan, että Reino esimerkiksi on tässä hommassa täällä, niin eikö hänelle annettu hommia, niin hän hoitaa ne tehtävät, että semmoisia tarvitaan, kun tiedetään, että on joku, että se tehtävä annetaan, ei tarvitse koko aika olla niin kuin varpailla, tuleeko se juttu tehtyä vai ei. Tämmöisiä tässä tarvitaan ja tämä oli aika vaikea tilanne seurakunnalle, kun mitä kuuluu Paavalille. Hän ei ole näkyvissä enää, miten meille tässä kaikessa käy. Tuossa Efesolaiskirjeessä myöhemmin sanoi, että niin kuin, mä en muista sitä, mitä sanaa Suomessa käytetään, mutta ette masentuisi sen takia, mitä minulle tapahtui ja kaikkea näin. Että se oli, koko seurakunnan tila oli aika haastavaa, että monia laitettiin vankilaan ja tällä tavalla. Tyykikus antoi sitten tiedon kaikesta, mitä kuuluu. Ja mitä Paavalilla on? Hän sanoi, että mitä minulle kuuluu, miten minun on. Ja me ollaan marttyyriäänenä tällaisia Tyykikuksia, mutta sanotaan niin kuin pienellä teellä, eikö niin? Me ollaan pienellä teellä. Haluan ihan kysyä, niin kuin mä joka paikassa kysyn, että kuinka moni on tällä viikolla jostain Ylen uutisista tai alueellasi olevasta lehdestä, Satakunnan Kansasta tai muusta lukenut jotain kristittyjä kohtaan olevasta vainosta tai sorrosta? Eipä mitään, sanoo Heikki. Joo. Kyllä se aika vähäistä on, että sen takia me ollaan olemassa, että me halutaan kertoa, mitä meidän perheelle kuuluu, eikö? Raamattu kertoo, että on olemassa yksi
Jumalan perhe, eikö niin? Yksi perhe. Ja kaveria ei jätetä. Jos yhdellä on ongelma, niin Raamattu sanoo korintolaiskirje 12:26, jos yksi jäsen kärsii, kaikki kärsivät. Eikö niin? Jos yhdellä on ongelma, niin koko joukko tulee apuun. Siitä on kysymys, eikö? Me tullaan kaikki apuun. Kaveria ei jätetä. Siitä tässä on kysymys. Ja me haluamme kertoa heidän tarinoitansa päivästä toiseen ihan sen tähden, että me halutaan rakentaa siltaa, kertoa mitä heille kuuluu, jotta me voisimme kantaa heitä Herran eteen ja kulkea heidän rinnallaan, niin kuin meillä on tämä lehti, Marttyyrien ääni, tässä lukee vainottujen kristittyjen rinnalla. Kulkea kappale matkaa. Kulkea kappale matkaa. Sinä voit täälläkin kulkea kappaleen matkan kuin veljen tai sisaren rinnalla, joka on ahdistuksessa. Sinä voit myös olla kulkemassa jonkun rinnalla, joka tuolla kaukana on ahdistuksessa Jeesuksen nimen tähden. Joskus näistä asioista kerrotaan. Tuossa minulla on Suomen Kuvalehdestä sitaatti. Siellä sanotaan, että kristittyjä vainotaan osassa maailmaa niin räikeästi, että tilanne lähestyy YK:n kansainvälistä määritelmää kansanmurhasta. Länsimaissa aiheesta kirjoitetaan vähän. Me haluamme olla heidän rinnallansa. Ja Tykiuksen tuli tuoda seurakunnalle tietoa. Marttyyriääni on semmoinen, me haluamme palvella seurakuntaa tässä maassa. Me emme ole itsessämme yhtään mitään. Me välitämme seurakunnalle. Kysymys on siitä, mitä Jeesuksen seurakunta tekee seurakunnalle. Ei millekään irralliselle yhdistykselle tai jotain tällaista, vaan seurakunnalle. Me olemme Jumalan seurakunnan jäseniä. Ja kyllä se niin kuin eilen juttelin erään Herran palvelijan kanssa ja yhtäkkiä huomasin, että meillä onkin yhteisiä tuttuja. Hän kertoi minulle pastori Hailesta ja matematiikan professori Kiflusta tuolta Eritreasta, Afrikan sarvesta, jonne Suomesta on tehty aikanaan paljon lähetystyötä. Siellä on valtavan isoja seurakuntia ollut. Ja sitten tuli yö, josta Raamattu kertoo, kukaan ei voi työtä tehdä. Tuli hirveä diktatorihallinto, joka on tänä päivänäkin siellä. Ja semmoisia sananjulistajia, esimerkiksi tämä pastori Haile, voisin kertoa hänestä. Suomalaisia lähettäjiä tuntee hänet hyvin ja oli hänen tilaisuuksissaan paljon perustanut seurakuntia. Hänen telttaseurakunnassaan oli 1000 jäsentä ja evankeliumi meni eteenpäin, ihania ihmisiä. Mutta sitten yhtäkkiä kaikki muuttui. He ovat myös Suomessa käyneet ja on tuttuja tällä tavalla. Niin minulle tämä ystävä kertoi, että kun hän oli mahdollisuus saada Hailelta kirje jossain vaiheessa, niin se oli ihan kuin olisi ollut Paavalin kirjoittamaa tekstiä vankilasta. Ja ajatelkaa tämä Haile ja muutamat muut. Meillähän on siis mahdollisuus kirjoittaa. Sinulla on mahdollisuus ottaa yhteyttä näihin vankeihin, Eritreaan ja moneen muuhun maahan. Ei tarvitse osaa kieltä, voit liimata meiltä Raamatun kohdan heidän kieleltään ja piirtää vaikka kauniin kuvan tai liimata ja siunata heitä, lähettää sinne.
ajatelkaa nyt toukokuussa, tuli 22 vuotta täyteen vankilassa. 22 vuotta. Edes Paavali on ollut niin pitkiä aikoja. Ja heidät on tuomittu vain sen tähden, että on usko Jeesukseen. He pääsisivät pois sieltä tänä päivänä yhdellä ehdolla. Heidän eteensä tuodaan paperi, kiellän Jeesuksen Kristuksen. Niin kaikki olisi hyvin. Me olemme vuosia rukoilleet ja kirjoittaneet heille. Yle Areenassa satuin kerran oli matkalla jonnekin, katsoin semmoisen dokumentin, se oli varmaan BBC-dokumentti Eritrean vankiloista. Jo näkemällä sen niistä vankiloista, se on todella ahdistavaa, se on kidutusta. Yhtäkkiä siellä tulee, eikä mitään selitystä, tohtori Kiflun, siis matematiikan professori, joka on meikäläisiä. Hänen kuvansa näytettiin siellä. Siellä he ovat. Minulla oli tilaisuus joku aika sitten tavata tämän Hailen tytär yhdessä meidän tapahtumassamme. Ja me saimme vähän tietoa lisää asioista. Hänen tyttärensä, hän kerro nimeä tässä, enkä missä päin hän on tänä päivänä. Hän oli pikkutyttö silloin, kun nämä asiat alkoi tapahtua ja kertoi, miten isä joka ilta piti iltahartauden vaimonsa ja lasten kanssa. Ja tämä tyttö kertoi, että minä muistan, kun iskä kertoi yhtenä iltana, että lapset, usko Jeesukseen voi merkitä sitä, että joutuu vankilaan. Sen hän muisti. 2-3 päivää sen jälkeen aamuyöstä poliisi tulee ja vie Hailen. Hän ei saanut edes vaatteita laittaa, pyjama päällä, viedään pois. Ensimmäiset 3 kuukautta hän kertoi, että hän oli sellaisen matalan tason vankilassa. He pääsivät kerran katsomaan häntä. Seuraavan kerran, oliko se 8 tai 10 vuotta sen jälkeen. He saivat jostain kuulla, että Haile oli viety vankilasta tuonne sairaalaan ja he menivät katsomaan. Hänellä oli edelleen sama pyjama päällä kuin silloin, kun hänet pidätettiin. Haile kysyi pojalta, joka siinä oli, kuka hän on. Hänelle sanottiin, hän on sinun poikasi. Hän oli ehtinyt tuon 10 vuoden aikana kasvaa niin paljon, että hän ei tuntenut enää pikkupoikaansa. Siinä vaiheessa kyyneleet tulivat hänen silmiinsä ja heidän piti jättää tuo käynti siihen, heidät ajettiin pois ja sen jälkeen eivät ole nähneet. Tilanne kiristyy. He ymmärtävät, nyt on pakko lähteä pois täältä ja pikkutytön kuvauksella, mitä hän siitä muistaa. Hänen piti mennä sisareita ja veljen kanssa eri reittiä, erämaita pitkin villipedoton, äiti menee toista reittiä. Ja siinä tilanteessa saimme tulla heidän rinnalleen auttamaan heitä. Tulla heidän rinnalleen auttamaan heitä. On ihana kuulla ja nähdä, miten tuo nuori tyttö ja Haile lapset palvelevat Jumalaa. Isä on siellä vankilassa. Kuulin tästä matematiikan professori Kiflusta, että nyt hänen poikansakin on vangittu. Tällaisia terveisiä sieltä tulee. Kun mä ajattelen tuota Tyykkikusta, niin minun mielestä hän oli aika rohkea veli. Nimittäin noissa maissa, jos
jos sä samaistut johonkin tollaiseen henkilöön, joka on vankilassa, niin hänhän on silloin viranomaisten mielestä rikollinen ja pahan tekijä ja ties mitä. Ja sitä ei katsottu hyvällä. Mutta Tykikus meni sinne ja hän halusi saada tiedon, mitä Paavalille kuuluu. Muistan itse, kun tuli niin elävästi mieleen, kun Heikki niin koskettavasti puhui tästä Jumalan kutsusta ja lähetystyöstä. Minun elämäni tai meidän elämä on mennyt pitkään islamilaisen maailman keskelle ja asuimme Lähi-idässä julistaen hänen poikansa Jeesuksen, Kristuksen evankeliumia tuolla noin. Ja se päättyi kaikki siihen sitten lopuksi, että minut vangittiin ja laitettiin vankilaan. Ja aikanaan kun tuotiin vankilasta ulos, tuotiin lentokentälle, olin käsiraudoissa, niin eräs arabipastori tuli sinne, hyvä työtoveri. Ja se oli koskettava, jäähyväisten hetki. Tiesin, että minulla ei ole mitään asiaa mennä tuonne enää, en pääse, on porttikielto. Hän siunasi mua siinä ja se oli koskettava hetki. Mutta sen näkivät viranomaiset ja he eivät tykänneet siitä. Tuon tapaamisen jälkeen, ei heti siinä lentokentällä, mutta kun se pastori mennyt kotiin, hänet pidätetään, hän joutuu vankilaan, hän joutuu tuleen. Tykikus oli rohkea veli Herrassa, uskollinen veli, kanssapalvelija. Paavali luotti häneen monissa tehtävissä. Voi kumpa meistä voitaisiin sanoa, että oltaisiin tällaisia Tykikuksen kaltaisia. Meihin voidaan luottaa. Homma kun annetaan, niin se hoidetaan, eikö? Hoidetaan homma kotiin. Ja sitten tuossa sanottiin jännäksi tuossa tekstissä Tykikuksesta, tai Paavali sanoi, että kun Tykikus antaa tiedon mun tilasta, niin hän tulisi ja lohduttaisi teitä. Ei sitä, mä niin jäin miettimään, että mitenpä, onkohan tässä nyt kirjoitusvirhe tässä Raamatussa, mutta ei siinä ole mitään kirjoitusvirhettä. Paavalin tähtäin on sieltä, että minä lohduttaisin teitä siellä, jotka olette vapaalla jalalla. Eikö? Toinen käännös sanoo, katsoin eri käännöksiä, niin siellä on usein, että voisin rohkaista teitä jotenkin. Joo. Sitten mä katsoin ihan, mitä se on ihan niin kuin silloin alun perinkin ollut, niin se sana, mitä siellä käytetään, että voisin auttaa teitä. Ajatelkaa, vankeudessa oleva Herran palvelija, hänen päämääränsä kirjoittaa tuo kirjoon, että hän voisi rohkaista vapaalla jalalla olevia veljiä ja sisaria, lohduttaa ja auttaa heitä. Minä en kauhean hyvä matematiikassa, mutta sen verran minä olen oppinut näitä yhteenlaskuja tekemään, että kun olen tuolla tavannut aika paljon tällaisia ihmisiä, joita on riistetty elämästä kaikki uskon tähden, niin mehän haluamme auttaa heitä. Minä todella rukoilen joka tilaisuuteen, kun meidän Jumala antaa työtovereita, jotka tulee heidän rinnallensa. Se on meidän tehtävä. Mä uskon, että meidän tulee käyttää meidän vapaus oikein täällä. Mutta kyllä mä luulen ihan tälläkin matikalla, mikä mulla on, että he voivat auttaa meitä vielä enemmän. Vielä enemmän, eikö?
Täällä tasolla. Hebrealaiskirjeessä sanotaan, seuratkaa heidän uskoansa. Amen. Heidän uskoansa. Mä joskus taistelen vähän noin niin kuin kateutta vastaan, kun tapaan tällaisia ihmisiä. Siinä on sitä jotain monta kertaa, vaikka ei mitään enkeleitä ole. Ja sillä tavalla ei saa ajatella, että ne on väärällä tavalla liian täydellisiä tai muuta. Mutta monta kertaa siinä on jotain sellaista uskon syvyyttä ja jotain semmoista ankkuroitumista, mikä niin kuin motivoi, että Herra, auta muakin kulkemaan tämä tie kunnolla loppuun asti. No minkälaista viestiä sieltä kaltereiden takaa tuli? Tämä hämmästyttää, kun mä silloin pikkupoikana luin välituntisin tätä Efesolaiskirjettä. Että onhan se nyt kummallista, kun tuolla kirjeessä kerrotaan, että minä vanki Paavali kahleissa Kristuksen tähden, niin kun ajattelee noita vankiloita, ne niin kuin Suomessa minä olen käynyt joissakin, niin tuntuu, että nehän on semmoisia lepokoteja. Siellä voi käydä kokkikurssilla ja opiskella kieliä ja käydä kuntosalilla ja kaikkea. Sehän on hyvä kiireisen maailmanajan keskellä, eikö niin? Mutta tuolla se on vähän toista. Heikki jo ehdottaa, että pitäisi, joo. Reinon ihmeellisiä ehdotuksia, pitäisikö meidänkin jo. Hän aloittaa heti, että Efesossa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Hän ei aloita sellaisella hirveällä marinalla tuota kirjettä, että voi kertaa kaikkiaan, kun te tajuisitte, mitkä olosuhteet täällä on. Ruoka ei ole ollenkaan sitä, mitä Mertiörannassa on. Joka kerta tulee automaattisesti ripulia. Aamupalaa saa syödä niin samalla kuin rotat imee varpaita ja näkö on mennyt, kun ei täällä ole minkäänlaista valaistusta ja kaikki tämmöinen. Ei hän siellä tällaisia selitä. Hän siellä kertoo ensimmäisessä luvussa, että hän ajattelee teitä. Hän kertoo jakeessa 15 ja 16, että kun kuulin siitä uskosta, joka teillä on Herrassa Jeesuksessa ja rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en lakkaa kiittämästä teidän tähtenne, kun muistelen teitä rukouksissanne. Ajatelkaa, siellä hän kiittää Jumalaa seurakunnan tähden. Hän ei ajatellut, että siellä sekin on, kun tietäisit Herrasen velje ja sisko, mitä ne on. Ei, hän kiittää Jumalaa heidän tähtensä, ajatelkaa. Kiittää Jumalaa siellä, muistaa rukoukset heti kättelyssä, ensimmäisestä luvusta ja pitkin siellä 3. luku 1. jae, minä Paavali, Kristuksen Jeesuksen vanki, notkistan polveni teidän tähtenne. Siellä hän muistaa toisia rukouksin. Richard Wurmbrand, kuinka monelle tuttu tämä tarina? Tämä on aivan upea kirja. Kun mä aloitin tässä, niin mä luin tämän alleviivaten ja kyllä siinä taisi muutama kyynelkin tulla. Tämä on aivan huippu. Niin täällä hän kertoo, kun hän oli osaan siitä 14 vuoden vankeusajasta eristyssellissä. Hän ei nähnyt ketään muuta kuin kiduttajansa. Hän ei nähnyt auringonvaloa, ei kuullut lintujen laulua, ei mitään. Kukaan ei puhunut hänelle mitään. Hän näki vain kiduttajansa. Hän on niin huonossa kunnossa välillä, että hän ei edes muistanut Isä meidän rukousta enää. Ajatelkaa.
Mutta yhtä asiaa häneltä ei voitu ottaa pois. Tietenkään Raamattua siellä ei saanut olla. Mutta rukousta ei vaan voida ottaa pois, eikö? Sitä ei voida ottaa pois missään tilanteessa. Hän rukoilee siellä yötä pitkin maailmanlaajuisen seurakunnan puolesta. Maailmanlaajuisen seurakunnan puolesta, siellä hän rukoilee. Joskus hän jäi kiinni siitä ja vanginvartija sanoi, taasko sinä rukoilet? Mitä sulla vielä on rukoilemista? Sulla on vaimo mennyt, sulla on poika mennyt, sulla on elämä mennyt, sut on tuhottu. Mitä sulla vielä on rukoilemista sinun kuvitteellista Jumalaasi? Wurmbrand katsoo häntä ja sanoo, minä rukoilen sinun puolestasi. Kun hän on siellä, niin, ja se kirje lähtee sitten Tykkikuksen kautta seurakunnalle ja seurakunnille, niin hän 3. jakeessa, eka luku sanoo, että ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Hän ylistää Jumalaa siellä. Hän sanoo, että ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä kaikella taivaallisella siunauksella. No, kun hänellä oli silmät kiinni, niin varmaan hän ajattelikin näitä taivaallisia siunauksia, eikö? Hän sanoi, mä laskin tuossa Raamatusta, niin jos eri muotoja vähän käytetään, niin joku 35 kertaa hän sanoo, että me olemme Jeesuksessa Kristuksessa. Hallelujaa! Me olemme Jeesuksessa Kristuksessa. Uudella uskovalla kerrotaan, kun tuli vähän probleemia uskoelämässäni. Hän kertoi siitä vanhemmalle kristitylle ja sanoi sille, että kuule, seuraavan kerran kun paholainen kolkuttaa oveen, niin pyydä Jeesusta avaan. Katsotaan miten käy. Hän sulkee silmänsä ja hän alkaa näkemään taivaalliset siunaukset. Ja tuosta noissa ensimmäisissä luvuissa kerrotaan, sä voit lukea niitä Raamatusta. Taivaalliset siunaukset Jeesuksessa Kristuksessa. Olosuhteet ovat mitä sattuu. Kun hän avaa, niin samalla näkee ne synkän sellin, missä hän on. Ei ulkoisesti mikään muuttunut, mutta hän ylistää siellä Jumalaansa. Hän, joka meissä on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Elisan palvelija 2. kuningas 6:16. Syyria-armeija oli piirittänyt Dothanin kaupungin ja vangitakseen profeetta Elisan. Kun Elisan palvelija heräsi aamulla ja näki vihollisen sotajoukot, hevoset ja sotavaunut, hän huusi ja pelästyi. Voi Herrani, mitä me nyt teemme? Ja sitten Elisa rukoilee, kun tuo tilanne on näin, että Herra avaisi palvelijan silmät, ja tämä näki vuoren olevan täynnä tulisia hevosia ja vaunuja heidän suojakseen. Elisa vastasi, älä pelkää, sillä niitä, jotka on meidän kanssa, on enemmän kuin niitä, jotka ovat heidän kanssa. Tuo kuva, mikä tuolla on Syyrian Alepposta, joka oli jossain vaiheessa käytännössä meikäläisen kotikaupunki Pohjois-Syyriassa. Niitä reittejä, mistä Heikki luki tänään, mistä Abrahamkin kulki aikanaan. Ja nuo tilanteet me muistamme muutama vuosi sitten, kun ISIS
hyökkää sinne nuo tilanteet yritän soittaa Aleppoon uskoville sinne ja puhelimessa on vaan kiukkuiksi jonkun sotilaan tai vastaava ääni. Hän huutaa minulle ja sulkee puhelimen, yhteydet katkee. Televisiosta näkyy, miten Aleppoa pommitetaan. Sehän niin kuin toinen puoli vanhaa upeata kaupunki kuin kraateri on niin pommitettu ja tuhottu ja tuon muslimiterrorijärjestön jäljet siellä on ja me rukoilemme heidän puolestaan, ei ole mitään kontaktia. Sitten tulee ääniviesti, Hannu, me olemme täällä, me rakastamme sinua, me rukoilemme sinun puolesta. He rukoilee meidän puolesta ja sanoo, että Hannu, joka päivä me saadaan voittaa sieluja Jeesukselle ja sairaita parantuu. Ja minulla oli sitten tilaisuus tavata Pierre ja Suuka, jotka vetää maanalaista seurakuntaa, jota me autoimme siellä. Ja he kertoivat noista tilanteista, mistä ei voinut silloin kertoa. He kertoo, kun he kerrostalossa on ja kapeat kadut on siinä. ISISin joukot tulevat, mustiin pukeutuneet, aseistetut tulevat heidän kadullaan. Ja näyttää, että Aleppo saadaan kokonaan haltuun. Silloin nuori veli sanoo tuosta seurakunnasta, minä lähden taistelemaan Syyrian armeijan riveihin ajakseni ISISin pois. Hänellä ei ole mitään sotilaskoulutusta. Jonkun ajan päästä hän soittaa sieltä rintamalta Pierrelle ja Suukalle ja sanoo, että hyvästi ISIS on tässä sotajoukkojen kanssa, meille ylivoimainen vihollinen, meidät tuhotaan ihan kohta. Ja sanoi, nyt me käymme kaikki rukoukseen ja paastoon. Ja me rukoilemme Herraa Sebaotia, joka on todellinen sotajoukkojen Herra. ISIS on jo aivan lähellä. Yhtäkkiä he pysähtyvät, katsovat taivaalle. Valtavan suuri taivaallinen hahmo on siinä ja miekka on ojennettuna ISISiä kohtaan. Silloin he pakenevat siitä. Elisa rukoili, Herra avaa palvelijan silmät, että hän näkisi sen taivaallisen todellisuuden. Paavali sanoi, Jumala on siunannut taivaallisella siunauksella. Paavali ja Siilas keskiön aikaan, apostolien 16, kansakin nousi heitä vastaan. Hallitusmiehet käskivät repiä vaatteet heidän päältä ja ruoskitti heidät. Kun heidät oli perin pohjin piesty, heidät teljettiin vankilaan. Vartija sai määräyksen valvoa heitä tarkoin. Niinpä hän saamansa käskun mukaisesti vei heidät vankilaan perimmäiseen soppeen ja varmuuden vuoksi vielä pisti jalkapuuhun. Keskiön aikaan Paavali ja Siilas rukoilivat ja laulaen ylistivät Jumalaa ja toiset vangit kuuntelivat heitä. Yhtäkkiä tuli raju maanjäristys, vankilan perustukset järkkyivät, kaikki ovet lennähti auki ja kahleet irtosivat. Kahleet irtosivat. Keskiön aikaan nämä veljet alkaa ylistää Jumalaa, kiittää Jumalaa, jalkapuissa ruoskittuna. Helen Berhane, työtoverimme, mahtava laulaja, niin kuin kaimani tässä Eritreasta. Hän oli pikkutyttö, just tämä maa, josta kerroin. Hän oli pikkutyttö ja pyhäkoulussa tai kuuli Jeesuksesta. Ja pikkutyttönä hän 8-vuotiaana kysyi, että Jeesus, kuka saa sinua palvella? Jeesus vastasi tähän tapaan, että se, joka ei pelkää ja on valmis kuolemaan. Ja Helenistä tuli mahtava laulaja. Hän joka paikassa lauloi Jeesuksesta ja sitten tuli se aika seurakunta
suljetaan, menee maan alle. Helen jatkaa työtä. Hänet pidätetään ja laitetaan konttiin. Tehän olette nähnyt kaikki tämmöisiä laivakontteja, eikö? Niitä viedään sinne. Hänet vietiin armeijan alueelle. Se oli järkyttävä kuumuus, yksi maailman kuumimpia paikkoja päivällä ja yöllä hyytävän kylmä. Helen viedään sinne koppiin ja hän kysyy, että onko täällä ikkunaa? Ei ole ikkunaa. Hänet laitetaan sinne ja hän on muiden vankien kanssa ja sanoo, että päiväsaikaan, kun kuumuus tuli, he pakkautuivat kaikki kontin keskelle, koska reunoissa oli kaikista kuuminta. 10 minuuttia saa olla päivässä ulkona tarpeilla ja ruoka oli sellaista, että aina oli ripuli. Helen oli muuten saanut eräältä suomalaiselta lähetiltä juuri ennen pidätystä joku viikko Richard Wurmbrandtin tarina. Hän luki siitä, hän oli lukenut tämän ja se auttoi häntä. Muut siellä laivakontissa kysyvät Heleniltä, Helen, mitä meidän tulee tehdä? Helen on Herra edessä, mitä minä sanon näille ihmisille? Helen sanoo, että meidän tulee laulaa. Ja Helen on monta kertaa, kun hänen kanssaan pitänyt tilaisuuksia, niin hän on tässä kohtaa alkanut laulamaan laulu, jonka hän sai siellä laivakontissa. Ja se on kiitoslaulu Jumalalle. Kiitos Herra tästä katosta, mikä täällä on. Vesi ei tule läpi. Katto ei vuoda. Kiitos ruuasta. Kiitos kaikesta. Kiitos Kolkatasta. Kiitos Kolkatan täytetystä työstä. Ja vangit alkaa laulaa siellä kontissa. Laulu alkaa raikaa, siinä on vieressä muita kontteja. Ja siellä aletaan laulamaan ylistystä Jumalalle. Hallelujaa. Eli 32 kuukautta, ajatelkaa, tuollaisessa kontissa. Helinne tuodaan lappu eteen. Allekirjoita tämä ja pääset pois. Sinulla on tyttö kotona. Etkö sinä allekirjoittaisi? Kiellät vain Jeesuksen. Helenia hakataan siinä kontin ulkopuolella. Ja tuo, joka ruoski häntä, kysyy, mitä sinä ajattelet, Helen? Sen verran hän pystyi sanomaan, että sinä teet oman tehtäväsi ja minä oman. Ja hänelle tuli se Jesajan kirjan kohta siinä, kun häntä hakattiin. Nyt mä en muista sitä paikkaa, miten se meni, että niin kuin oli vaiti, Karitsa, joka oli vaiti. Mitä? Oliko se teurastajansa edessä? Karitsa, joka oli vaiti teurastajansa edessä. Hän oli siinä aivan hiljaa. Ester, joka oli sitten, olen hänet tavannut, vielä nuorempi. Helenestä oli samassa kopissa tai kontissa ja hän monesti kantoi Heleniä, kun hän ei pystynyt enää kävelemään. Hän sanoi, please, hakatkaa minut, älkää koskeko Heleneen enää. Hän oli 16 vuotta tuolla. Marttyyrienen kautta monet rukoilivat ja kirjoittivat Esterille vuosikaupalla. Ja siitä voimme sanoa kiitos aiheen. Hän pääsi vapaaksi joku aika sitten. Ja kun minä näin hänet, sanat ei riitä kuvaamaan. Sieltä on tullut Jumalan nainen. Tulessa koetellut. Helen oli jossain kohtaa niin hakattu, että lääkäri sanoi, ei kannata laittaa konttiin enää, laittakaa kotiin, hän kuolee ihan kohta. Helen ei kuollut ja näissä vaiheissa me tulimme hänen rinnalleensa.
uskomaton pakomatka sieltä erämaiden kautta hänen tyttärensä kanssa ja tuo laulu raikuu. Tuo laulu raikuu ja antaa sen raikua. 6. luvussa Efesolaiskirjettä Paavali sanoo, että rukoilleen jakeessa 18, joka aika hengessä ja sitä varten valvoin kaikessa kestävyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta ja minunkin puolestani. Vasta 6. luvussa. Siinäkin hän sanoi, että hei, rukoillaan ystävät koko aika. Annetaan Jumalan hengen johtaa meitä rukouksessa, eikö niin? Me tarvitsemme pyhän hengen ohjausta rukouksessa, niin kuin Roomalaiskirjeen 8. luku sanoo. Me ei tiedetä, mitä tulee rukoilla, mutta henki itse rukoilee sanomattomilla huokauksilla. Hän laskee ihmisiä sydämelle, tilanteita sydämelle, maita sydämelle. Jumalan tietotoimisto on aina ajan tasalla. Wurmbrand oli tunnettu pastori Romaniassa. Elettiin rautaesiripun aikaa. Erilaiset vuodet, te muistatte nämä. Ja länsimainen kirkko kysyi, mitä kuuluu pastori Wurmbrandille. Romanian viranomaiset sanoi, että ei kannata enää kysellä, hän on kuollut aikoja sitten. Hänen vaimolleen Sabinelle sanoi, että itsellesi uusi ukko, että sun mies on kuollut jo. Mutta joku toinen sanoo täällä sisimmässä, jatkakaa rukousta heidän puolestaan. Hallelujaa. Jatkakaa rukousta. Se vaikuttaa. Me olemme marttyyriäänenä nähneet niin paljon rukousvastauksia näissä asioissa. Jumala vastaa rukouksiin. Täällä lehdessä on kiitos- ja rukousaiheita. Tuu mukaan tähän rukousketjuun. He pääsivät sitten vapaaksi ja Paavali sanoo sieltä, että rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta, mutta sitten hän sanoi, ja minunkin puolestani. Ajatelkaa pikkusen ennen kuin se kirja loppui, hei, muistakaa muakin rukouksiin. Vau, eikö se ole aika hienosti? Olisiko siinä jotain opittavaa? Mitä mieltä te olette? No mikä hänen rukousaihe oli? Että minulle, kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta. Oh halleluja! Hän tajusi, että lähetyskenttähän on tässä. Tämä on minun kenttäni tässä nyt. Aika hyvä kenttä. Ei ne pääse kukaan pakoon täältä. Hän voi julistaa ihan vapaasti. Rukoilla, että Herra antaa oikeat sanat, julistaa evankeliumin salaista, jonka tähden minä olen kahleissa lähettänä. Ymmärsin, että Jumala on lähettänyt. Mä muistan, kun mua kärrättiin salaisen poliisin keskuksesta vankilaan. Silmät oli sidottu ja käsi raudoissa. Joku kysyi, miksi sinä olet täällä? Minä sanoin, minä olen sinun tähtesi täällä, ystäväni. Jumala on minut tähän lähettänyt. Ensimmäisessä sellissä, siinä oli paljon porukkaa. Myöhemmin mä olin ihan toisenlaisessa paikassa, niin ne kysyi multa, että miksi sinä olet täällä. Mä sanoin, että voihan me sen teille kertoa, koska täällä meillä on paljon aikaa. Kaikki repes nauraan. Siellä on todellakin paljon aikaa. Joo. Täällä meillä on paljon aikaa. Rukoillaan heidän puolestaan, että he saa rohkeuden julistaa evankeliumin salaisuutta. Rukoillaan pastori Didin puolesta, joka Indonesian Acehissa juuri tällä viikolla. Hän on muslimitaustasta uskoon tullut. Jumala on antanut meille uusia työtovereita. Yksi maan ihan huippuimaameja,
siis muslimijohtaja, jonka kautta, joka polveutuu sinne islamin niin sanotun profeetan Muhammedin sukuun, ja he ovat tuoneet islamilaisen veljeskunnan sinne ja kaikki tällaiset, ja ihmisiä tulee uskoa. Tämä pastori Didi on entinen muslimi, hän on ollut helmikuusta asti nyt vangittuna Atseessa, missä on kova islamilainen laki. Ja siellä on oikeudenkäynnissä nyt viime viikkoina huudettu kuoleman tuomiota hänelle. Häntä syytetään heidän jumalansa Allahin pilkasta. Mutta viimeinen on nyt, että hänelle tulisi 4 vuoden vankeusrangaistus. Wurmbrandtin intohimo oli julistaa evankeliumia venäläisille. Se on vähän sama kuin sanoisi ukrainalaisille tänään, että hei, menkää kertoon tuonne venäläisillekin Jeesuksen rakkaudesta. Venäläiset oli silloin vallottanut Romaniaa. Tämä on jotain sellaista, ystävät. Muistan, kun me olimme muun muassa Nigeriassa, alueella, jossa on islam-terrorismi, Boko Haram. Kristittyjä tapetaan tuhansittain joka vuosi. Ajattelen Monikaa, äitiä, joka perheenä palveli Herraa, rakasti Jeesusta tuolla terrorialueella, ja hänen puolisonsa siunasi heitä yöuneen, hyvä perhe. Aina asiat ei mene, ystävät, niin kuin me rukoilemme. Yöllä Boko Haram tulee ja Monikan silmien edessä, kun hän puolisonsa ei kieltänyt Jeesusta, katkaisee hänen päänsä. Yksi hänen lapsistaan tapetaan. Yhden Monika oli ehtinyt kätkee viidakkorumun sisään, 3. rauhan turvaaja varasti kotiorjaksi, oli 20 vuotta. Monika pakenee näitä terroristeja. He saavat kiinni hänet ja hakkaavat siihen kuntoon, että nyt heitetään ruumiskasaan. Myöhemmin, kun armeija tulee hakemaan ruumiita, he näkevät Monikan sormi heiluu. Hän on elossa. Silloin saimme tulla Monikan rinnalle ja kuukausien operaatiot. Hän ei pystynyt puhumaan ja muuta. Mutta kun Monikalta kysyttiin, Monika, miten sinä voit Herrassa? Hänellä oli kaikki laitteet tässä. Hän tsemppaa oikein, että tulee sanoa. Hän sanoi, että minä kiinnitän katseeni ikuisuuteen. Kiinnitän katseeni Jeesukseen. Minä olen aina rakastanut Jeesusta, mutta nyt hän on paljon todellisempi minulle. Monet luvatutkin asiat oli vienyt liian paljon minun mielenkiintoa hänestä. Nyt vuosien jälkeen Monika auttaa vastaavassa tilanteessa olevia. Kun vierailimme hänen luonaan hänen pienessä talossaan, samalla viikolla oli tapettu siinä ulkopuolella kristitty ja kidnappattu. Monika elää risuja keräämällä ja myy puita. Meidän on vaikea sitä täällä ymmärtää. Ja vaarallinen paikka. Katso, että ei me voida tällaiselta jatkaa Monikaa. Ja hänen talonsa vieressä oli myös tämmöinen tyhjä halli, ei näin iso kuin tämä. Ja siihen me olemme saaneet auttaa Monikaa aloittamaan kanalaa. Ja niin, tällaisia pienyritysprojekteja meillä on joka puolella, me autamme vainottuja kristittyjä. Mutta en koskaan unohda sitä rukoushetkeä Monikan kotona. Hän spontaanisti siinä pienessä huoneessa polvistuu ja alkaa rukoilemaan. Hän siunaa meitä ja hän siunaa niitä, jotka ovat tuhonneet hänen elämänsä. Että Jumala armahtaisi heitä ennen kuin on liian myöhäistä. Meillä on paljon oppimista näistä ja haluaisin ihan sinulle sanoa, että me olemme
Saaran kanssa ja Inkeri, joo. Missä se teltta on se? Tuossa noin on se teltta, niin meillä on pieni piste siinä. Tuu tutustuun sinne. Meillä on tässä näitä aivan upeita kirjoja ja muuta. Nämä on kaikki sellaisia, mitkä on mennyt syvältä minua koskettanut ja uskon, että ne koskettaa sinuakin. Saat hyvää kesälukemista, esimerkiksi Palavat sydämet. 8 naisen tarina, aivan uskomattomia juttuja. Nämä rohkaisee ja sinunkin uskon elämässä ja semmoinen käytännöllinen asia, minkä haluaisin jättää. Meille tuli viime vuonna laskeutu sydämelle vainottujen perheiden lapset. He kärsivät todella paljon. Tulla heidän rinnalleen, muistaa heitä rukouksiin, tulla kummiksi. Tämä ei ole semmoista, että annetaan seurakunnalle tulevat kymmenykset tai vastaavat, vaikka yhden lounaan hinnalla kuukaudessa. Tule ja muista näitä pienempiä. Jeesus huomioi sen, vaikka vesilasin antaisi. Kiitos, että sain olla täällä teidän kanssanne ja rukoilemmeko me tähän? Joo. Tuutko Saara tänne? Saara on mukana tässä myös meidän marttyyriäänen toiminnassa, niin hienoa, että olet täällä ja siunataan kaikkia näitä, mistä on puhuttu. Rakas Jeesus. Kiitos sanastasi ja kiitos tästä työmuodosta, jonka kautta voi auttaa niitä, jotka on vainottuja ja vangittuja. Sä näet nuo lapset, josta just Hanno puhui, Herra. Anna meidän sydämelle halu auttaa. Herra, sä rakastat heitä ja me kärsitään siitä, että he kärsivät. Mutta kiitos, että sinun rakkautesi ja voimasi, kun tulee elämämme ylle, niin me todella halutaan olla mukana tässä. Ja siunaa Hannua, joka valtavasti vie tätä sanaa eteenpäin ja koko marttyyriäänen työntekijöitä kaikkia, niin siunaa Herra. Samalla hengelläsi, mitä me on täällä kuultu, Herra. Siunaa ja anna kaikkea sitä, mitä he tarvii, taloudellista ja mitä tarviivat, Herra. Sulla on kaikki valta ja voima auttaa. Ja meitä kuulijoita, Herra, toivottavasti tämä kaikki jää meidän sydämeen niin syvälle, että me ei voi olla vaiti eikä hiljaa, eikä jättää auttamatta heitä. Kiitos Jeesus hyvyydestäsi ja rakkaudestasi, joka ristinpuulla oikein loistaa meidän sydämiin, jotka ollaan Herralle annettu elämäämme. Herra, kiitos siitä rakkaudesta, mikä sieltä loistaa myös meidän sydämiin. Sinun henkesi kautta auta meitä eteenpäin, olla hyödyllisiä astioita sinun käytössäsi. Aamen. Herra, kiitos. Saamme siunata tässä vielä Israelia niin kuin on pyydetty, Herraa. Kiitos, sinun sanasi on ja pysyy, Herra. Sinun lupauksesi pysyy ja me siunaamme Israelia. Toivomme rauhaa sinne ja Herra, kiitämme siitä, että on yksi uusi ihminen, Herra. Herra, sinussa purkautuu kaikki vihollisuudet ja katkeruudet ja väliseinät kaatuu, Herra. Herra, me siunaamme juutalaista kansaa, me siunaamme arabeja, me siunaamme valtakuntasi työtä noilla alueilla, Herra. Kiitos, Messias saa tulla todellisuudeksi,
merkiksi, Herra, monille siellä, Herra. Herra, siunaamme Haifassa esimerkiksi, Herra, veli Sakariasta, halleluja. Herra, tuota seurakuntaa, messiaanista seurakuntaa, Isä, halleluja. Herra, kiitos sinun sanasi, ei ole sidottu, Herra, siunaat palestiinalaisalueella, Herra. Herra, kiitos, sinä rakastat kaikkia, Isä. Herra, me siunaamme pastori Didiä Indonesiassa tänä päivänä, Herra. Herra, joka on oikeuden edessä, hänelle huudetaan kuolemaa, kostoa ja vihaa, Herra. Herra, kiitos, olet hänen kanssaan, sinun rauhasi ja voimasi. Näet, Herra, Eritreassa kaikki, jotka on vankilassa, sinun nimesi tähden, Herra. Anna sinun rauhasi, anna voimasi, lohduta heitä tänä päivänä. Siunaamme heitä, siunaamme heidän perheitä, lapsia ja lasten lapsia. Kiitos, saan siunaa jokaisen täällä päivillä mukana olevan nimessäsi. Amen. Amen. Kiitos Jumalalle, mitä saatiin kuulla. Ja täytyy tästä Hannu Lahtista todeta sen verran, että kyllä se on niin evankeliumin kyllästämä mies, että siihen ei kyllä muuta mahu, eikä tarvitse mahtuakaan. Seuraava tilaisuus on kello 17, mutta lauletaan vielä yksi laulu ennen kuin lähdetään. Eli kello 17 sanoin ja sävelin Kyösti ja Ritva Nikkinen, Leif Iisberg ja johtaa Reino Komonen. Ja nyt on sitten virvoketauko. Lauletaan laulu 187. Tässä se on meidän voiman salaisuus kuitenkin. Kolkatan veressä voima on.